moro vaan kaikille ja nyt me pelataan Resto Impress. Joo. No. Tää on siis tämmönen muotipeli. Ja täältä me lähdetään selvittää semmoista lanan salaisuutta. Tietäjät tietää lanaa. Se oli ennen tässä työntekijänä. Ja joo. Mä vedän nyt yhden kerroksen ja sit mä näytän pari asiaa. Mä en tiedä yhtään mitä toi tarkoittaa. No, mä katon tuolta. Tää on joku harmaa. Okei, no sit tehdään. Nyt teen tästä harmaa, koska mä en tiedä mitä tää tarkoittaa. Täällä on tää mä otan tohon. Otetaan tää, koska pitää nyt rusketusta olla. Herran kestas. Sitten mä otan täältä tommosen. Ja ei. No niin. Ja sitten no wow. Toi oli hieno. No, älkää nyt selittäkää mua, että mä osaan tätä teemaa, koska joo. Mä en oo kauhean hyvä henkussa. Täältä nyt tämmöset joo. Tää mun avatar näyttää ihan, tää tyyppi näyttää ihan kauhealta. Sitten mä otan täältä yleensä tämmösiä lempeitä. Joo, tää on hyvä. Ja sit mä haluun kengät ilmasukkia. Tai en tiedä. Joo, mä otan nää. No niin. Ja sitten mä menen vielä täältä ottaa tämmösen. Ja muutan sen sit tolle. No niin. Mä en tiedä miksi mä en laittanut harmaaksi, mutta meni jo. Ja niin sit tän jälkeen me lähdetään sit selvittelemään sitä juttua. Että joo. Okei. Joo, tää on hieno. Mä en tiedä mitä teema on, joten mä laitan tolle tuon verran pisteitä. Tosta. Ihan hieno, mutta tää on punainen joo. Tää on joku rockkiema.
Okei, sininen. Arvostukset, että mä tykkään sinisestä. Aika finis. Okei. Vähän liian räikeä maku, mutta joo, menee ihan hyvin jossain roolissa. Okei, sitten mun tyypissä oli kamaa, kun tää on joku rockiteema. Antakaa anteeksi, en tiedä mikä on teema. Okei, tällä joo. Tästä tuli hieno. Tai siis toi oli hieno. Okei, mä menen varmaan vikaksi. En mä tiedä, mä otin tästä tyypistä mallia, koska tää oli harmaa. Niin sit mä laitoin itsellekin kaikki harmaat. Okei. Sori jos mä en suomenna näitä kaikki, koska... Joo. En mä saa oikein lausua, en kuule. Tästä tuli nyt samalta, pelataan Resto Impressia. Mutta kumminkin te voitte skipata tää. Ja taas vielä minä. Joo. Okei. Mä en pääse tonne yleensäkään, mutta joo, monesko mä olin? Mä olin melkein vika. No en sentään vikaa. Ja nyt kun alkaa peli, niin mennään kattoo sitä. Kuka se nyt on? Ja siis se on Cool. Jei. Nyt mä voin vaikka leikkiä, että mä oon kolmonen tässä. Ja täältä mä otan. Jee. Mutta joo. No niin, nyt se alkaa nostaa jalkaa kohtielta. No niin, täällä on tää kynsi ja meikki ja tää hiustudio. Ja täällä on tää lina ja ennen oli lana. Okei, tietää lanan. Niin varmaan ihmettelette, että miksi se lana on hävinnyt. Siinä oli ennen semmosia muuttopahvilaatikkoja. Ja nyt mä kerron, missä lana on. Ja valmistellaan tätä mun tyyppiä vähän sen. Joten shopping. Okei, mä en tiedä missä ne kauppakassit on. Kamalaa. Mut ei. Täältä on tämmönen. Mä laitan sen ruskeaksi, koska en mä tiedä, mä oon alkanut tykkää ruskeasta. Silleen vaalean. En tiedä meneekö tää niinku hyvin, mutta meneekö tää hyvin? En mä tiedä. Ja sit otetaan vielä hamea. Ups, vähän liian lyhyt.
Otetaan tällainen. Mä en oo koskaan tehnyt tälleen. Okei, tehdään näin. Ja sit mä ottaisin ton kukan, jos mulla olisi hiukset päässä, niin voin sen nyt ottaa. Mä en nyt oikein käytä paljon aikaa tähän, koska me selvitetään missä Lana on. Oikeesti mä tiedän missä Lana on, mutta joo. Sitten otetaan vielä kengät. Ja oikeesti älkää ihmetelkö miksi mä otan nää joka kerta. Mutta ne on helpot. Joo. Ja sit mennään kattoo missä Lana on. Eli täällä on nää kaikki jutut ja Lina. Ja ootte varmaan miettineet, että miksi tässä on tämmönen turha juttu. Ja no, kohta mä kerron syynä. Täällä on tämmönen paikka, jossa on... Hei, täällä on Lana. Joo, tiesin tämän, mutta joo, täällä on Lana. Voitte itse käydä tutkimassa tätä paikkaa, eli tää on aika simppeli. Tuolla on tikkaat. Se Lina pitää täällä vankina tätä Lanaa. Ja joo. Tässä on Lana ja sitten tänne voi mennä itse, mutta joo. Ei tässä kai mitään ihmeellisempää. Eli nyt vielä on muotishow. Niin mä menen vielä siihen. Ja toivottavasti mun ääni kuuluu tällä videolla. Koska joo, olisi ihan kiva puhua normaalisti. Ja oikeesti mä en tiedä miksi mun kynnet koko ajan on punaiset. Mä oon laittanut ne valkoiseksi, joka valkoinen käy kaikkiin tyyleihin varmaan. Niinku suht kaikkiin. Niin nyt ne on taas punaiset. Mä en oo vaihtanut niitä punaiseksi. Kuka Jumala on vaihtanut nää? Kuka Resto Impress Jeesus on vaihtanut nää? Ja mä otan täältä vielä sukkahousut. Eli jos ihmetyttää mistä on sukkahousut, niin täältä. Sitten Patterseihin. Ja tää on ottakaa nyt mukaan ihan vitsisti. No niin, täällä. Vähän ylemmäs, kiitos. Näin niin. Täällä on sukkahousuja ja mä nyt laitan nää, koska mä en halua olla kalkkuna. Eli vaalea. Joo. Mä laitan noin. Ei, mulla kassi unohtu. No tää nyt menee pinkiksi, mutta ei se haittaa. Tai no, voidaan me se laittaa näinkin. Ups. Nyt se on musta pinkki. No. Joo, ihan sama. Wow. Okei. Mä skippaan tän teille. Ja tässä taas tää mun. Joo. Mut hei te voitte ädätä mut. Mun nimi on Vilmukamer yhteen. Joo. Ja ei kai siinä muuta. Mä nyt ootan tän, koska ihan sepä. Toi naamalla ei oo mun makuun. Mä nyt ootan tän, koska joo. Joo, ihan hyvä, että tuli vähän pelaajia lisää. No mut kumminkin hei. Mä nyt riisun. Ja kiitti kun katsoitte videon ja joo, toivottavasti opit jotain Lanaa. Lana
siis kynsinäinen, mutta se sanoo olevansa enemmän kuin nainen. Tai siis niinku kynsinäinen. Joten joo, se ei tykkää tästä paikasta yhtään. Mut joo. Joten se olisi heiputi hei!